If you're interested in open source, open data, open content, and I think that you should be, then Mindtrek is the #1 event in Finland. Tampereella saat rautaisannoksen avointa kaupunkia, kuulet esimerkkejä, parhaita käytäntöjä, tapaat avoimen kaupungin kehittäjiä, päättäjiä, toimittajia, suunnannäyttäjiä, vaikuttajia. Ja sitten vielä saat kotiviemiseksi repullisen ajatuksia, ideoita, oivalluksia, miten rakentaa toimiva avoin kaupunki. And we also give you introduction about how we are really transforming our e-health here in Finland. We welcome you to learn and see what is the current state of open world and also in Mindtrek. So please come and join us. Please open your mind and come here. Tervetuloa!